Moi! Moi! Me ollaan Sisturi Nits ja tervetuloa Kässätubettajien joulukalenteriin lukuun 25. Eli hyvää joulupäivää. Kyllä. Jännittävää, hauskaa. Kertooko me nopeasti vähän itsestämme, jos täällä on uusia, jotka eivät tiedä, ketä me olemme? Joo. Me ollaan neulova pariskunta Helsingistä. Ja aina neuloo virkkaa, tekee tosi monipuolisesti kaikkea mahdollista. Tykkään kokeilla kaikkea uutta ja tehdä kaikkia erilaisia juttuja. Niin. Kyllä. Ja tässä näkyy, että Ainoalla on semmoiset hempeät sävyt ja mulla on semmoiset tummat sävyt. Että olemme tällä tavalla jakautuneet näiden värien suhteen. Ja me kuvataan aika laidasta laitaan kaikkea neulomiseen ja käsityöihin liittyviä videoita. Ollaan sun nukkakotia esitelty ja ollaan kuvattu tapahtumissa ja sen suuntaista juttua. Mitä sulla on päällä? Mulla on tämmönen mun itse ompelema mekko. Siitä on jo useampi vuosi. Ei ollut mitään kaavaa. Siis miten sä pystyt tekemään ilman kaavaa noin hienon ja tälleen monimutkaisen mekon, että sulla on niin rypytys tuossa vyötäröllä? Ja... No tän yläosan mä otin jostakin ehkä mun paidasta. Sillä että mä laitoin vaan sen paidan siihen kankaan päälle ja leikkasin. En muista siis. Ja joo. Sitten tässä on semmoset tämän mittaiset hihat ja tämmönen puhvi tässä pienesti. Ja helma on vaan suora pala, jonka mä oon rypyttänyt tähän vyötärölle. Ei ole mitään vetoketjuja tai semmoista, mutta se istuu aika hyvin ja menee just sillain niin kuin hyvin. Mä en ole käyttänyt tätä moneen vuoteen. En mä tiedä mikä mulle tuli. Jaha. Mä käytin sitä kerran silloin kun tää valmistui ja sit se on jäänyt kaappiin. Mut nyt mä taas olin, että onpas kiva mekko. Ja se sopii näiden mun vaaleanpunaisten asioiden kanssa hyvin niin. Mä en muista, että onko mä tätä takkia esitellyt. Kai mä nyt jo oon jossakin meidän videolla. Mutta tässä on Dropsin muskattia ja Filcolanantilia mohairia. Eli siis puuvilla lankaa, merseroitua puuvillaa ja mohairia. On ihan sairaan ihanan pehmonen. Niin on. Vähän semmoinen niin silkkisen tuntunen melkein. Melkeinpä. Mitenköhän mä tätä niinku... Mä oon ihan yllätys sinne kameraan saakka. Ja ei ollut tähänkään mitään ohjetta, vaan tein ja sitten virkkasin tänne. Ja sitten hihansuihin ja helmaan ja sitten tähän niinku nappilistan tilalle tai silleen tähän tämmöistä. Tässä on nappeja tässä takissa, mutta tässä on myös taskut. Ja tää on melko pitkähkö. Ei hirveän pitkä, mutta semmonen niin kuin, enemmän pitkä kuin lyhyt. Miten mä sitä selittäisin? Musta se aika pitkä. Niin, on se aika pitkä. Mutta mä tykkään just sen pituisista. Ja sitten vielä tää mun huivi. Niin, tää on sen Sofi-huivin ohjella tehty, aloitettu suunnilleen, mutta sitten mä aloin tekemään lisäyksiä jotenkin omassa tahdissani, ja että tästä tuli vähän isompi, mitä sillä ohjeella tulisi. Ja mä tein, tässä on toi Malaprikon Silky Merino lankana. Niin mulla oli sitä 2 vyyhtiä, niin mä teen ensin yhtä, niin kuin tähän saakka, ja sitten tästä näkyy pieni värinvaihdosraja, kun vaihtui vyyhti. Ja sitten toisella vyyhdillä tämän lopun. Tää on ihanan pehmeä. Niin on. Mulla on nyt ollut himo, että mä haluaisin lisää tämmöistä silkkimerino-lankaa ja tehdä huiveja. Koska mä tykkään käyttää huiveja. Kyllä. Ja tää on just hyvä tämmönen niin kuin sisähuivi. Tai kun tää on se pehmeä, niin voi pitää hyvin kaulaa vasten eikä kutita. Vaikka mä oon aika herkkis sellaisissa asioissa. Niin. Semmoset
kaikki tänään itse tehtyä. Sitten mulla on vielä villasukat jalassa. Sukkahousuja en ole tehnyt. Niin. Olet kovin tyylikäs. Sopii kaikki yhteen. Mistä muuten toi kangas on? Onko se joku kirppislöytökangas toi? Se taitaa olla kankaita.comista ehkä. Okay. Joo. Ehkä. Tai Karnaluksista. Okei. Okay. En ole ihan varma. Joo. Siitä on jo monta vuotta. En muista enää. Okei. Okay. Olet tyylikkästi. Tyylikkäänä. Ja kattokaa, mun kuppikin sopii mun. Niin sopiikin. Onko se joku Marimekko? Joku Marimekko. Tuommoinen muija kuosi. Tykkään siitä. Sovit kaikki sävyyn. Kyllä. Sä katsot, että onko mulla mitä? Sun vuoro. Mulla on päällä lento, joka on jo jonkin aikaa sitten valmistunut, mutta vasta vähän aikaa sitten viimeistelty ja käyttöön otettu. Tässä on käsikerro Pompomin, muistaakseni Merino Single värissä viirata, ja sitten tässä on Dropsin Kid Silk Mohair, ja vähän mun mekko näkyy täältä toi musta reuna tuossa alla. Mutta olen tästä kovasti tykästynyt nyt tähän, ja iloinen kun sain tämän käyttöön nyt tälle talvelle, koska on ollut vähän vitkuttelija näiden neuleiden viimeistelyssä. Niin, on tosi iloinen tästä. Musta näyttää tosi kivalta tää pinta, tää niinku väritys, tää tämmönen meleerattu. Niin musta on tosi kiva ja tykkään tästä kovasti. Ja sit mulla on tämmönen tavallinen kaupasta ostettu musta mekko täällä alla. Niin mut mulla on joulukorvikset, koska mulla ei oo tonttulakkia. Aina vähän puhuu tonttulakin neulomisesta yhdessä kohtaa, mutta mulla on vaan nää ja ei oo tonttulakkia. En omista. Mä haluaisin kyllä tehdä tonttulakin. Mä näin useammankin tonttulakkiohjeen somessa tässä niin kuin viime viikkoina, mutta mä en ole saanut aikaiseksi. Ollut niin paljon kaikkea muutakin tekemistä ja sellaista. Mutta mä haluaisin kyllä tehdä, mutta mä tekisin ehkä vaaleanpunaisen yllättäen. Mutta täytyy vielä vähän miettiä värejä ja lankoja ja sellaisia, mutta ehkä sitten niin kuin ensi vuodeksi. Voisi hyvin tehdä. Mä voisin tehdä semmoisen niin kovasti viininpunaisen, jossa olisi joku musta reuna, eikä valkoista reuna. No joo. Joo. Mitäs sä neulot nyt? Tää meidän video on ehkä tämmöistä niinku osittain tämmöistä valmiita ja keskeneräisiä, mutta sitten osittain tämmöistä yleistä jutustelua. Ja mua jännittää, jos te huomaatte, että mä oon niinku jotenkin, niin mua jännittää tää, että mä jotenkin oltiin silleen, että no niin nyt kuvataan. Ja sit, joo. No meidän niin kuin eilisellä, eli siis 24. päivä ilmestyneellä videolla, niin mä ja me kerrotaan näistä meidän sukista lisää. Se olisi meidän yhteisvideo. Niin, mutta teen siis sukkaa. Tässä puuttuu vielä yksi väri. Haluatko se näyttää lähemmäs? Samistelusukkaa. Sukka. Ja vielä tämmönen väri tulossa tähän. Mutta kohta valmistuu sulla samistelusukat. Tämä oli tosiaan meidän neulejengen, eli meidän kavereiden Annin, eli ajatuksia Anni, Veera, eli kaunis Vera, ja Siirin, eli Siirin silmukoitten, niin meidän porukan yhteisvideolla eiliseltä päivältä löytyy meidän kaikkien kanavilta, niin siinä availtiin noita samistelulankoja, ja sitten siihen lopuksi vielä esiteltiin niitä meidän juttuja, niin mä en nyt ottanut sitten sitä mun sukkaa tähän, koska se on nyt eilisellä videolla. Ja mä ehkä voisin kertoa tuosta odottakaas mikäs tämän haasteen nimi onkaan. Siis mulla on nyt neulepäiväkirja, ja siis tää on niinku ihana, ja mä rakastan tätä ihan super paljon.
Mutta siis 60 päivää ja 6 valmista haasteesta. Mutta onko sulla jotain muuta, mitä sä oot nyt neulonut tässä tai mitä sä haluaisit esitellä tässä ennen kuin mä kerron nämä mun 6? No, sä voit kertoa välissä. Okei. Sun 6 mä voisit vielä. Mä en ole hirveästi kyllä tehnyt tässä niin kuin viime aikoina. Musta tuntuu, mä oon tehnyt paljon kaikkea, mutta en oikein niin kuin jotenkin mitään valmista. Tai sitten ne on lahjoja. Niin. Ne on lahjoja. Sulla on tässä on tämmönen pino, missä on muutamia lahjoja, mutta mä en esitellä niitä nyt, koska aina meinas, että hän voisi uskaltaa näyttää niitä. Mut mä olin vähän silleen, että ei raski näyttää, jos sit yllätys menee pilalle. Mutta ehkä me esitellään niitä jossain kohtaa, kun näytetään niin tulevaisuudessa. Katsotaan. Mutta mä kerron nopeasti tästä 60 päivää ja 6 valmista haasteesta. Se on siis Dragondoris ja Pipalahti nimimerkkien tekemä haaste. Instagramin puolella, varmaan täällä YouTubessakin voi olla, että ihmiset ovat puhuneet. Mä oon ehtinyt kauhean vähän katsoa mitään neolevideoita, mutta mä toivon, että tälleen joululomalla ehkä ehtisi paremmin. Mutta mulla on melkein kaikki valmiita, ja kerrankin kun saan esitellä valmiita, niin haluaisin esitellä valmiita, vaikka nämä projektit on niin kuin olleet esillä jo tässä niin kuin, jossakin aikaisemmalla videolla. Mä en muista enää, mikä video se oli. Mutta mä valitsin 6 projektia, josta itse asiassa 1 niistä 6 on tää lentopaita. Ja mä valitsin semmosia tosi matalan kynnyksin juttuja. Että mä en valinnut mitään semmoista, että mä oon vaikka tyyli aloittanut jonkun projektin ja sit se on jäänyt johonkin niinku tälleen tähän tosi alkuun, ja että mun pitäisi että kaikki olisi niinku semmosia, mitkä tulisi valmiiksi, vaan valitsin myös semmosia tosi helppoja, että ne vaan tulisi valmiiksi. Esimerkiksi tää lento, niin tästä ei ollut päätelty langanpäitä, muistaakseni. Tässä on vielä 1 langanpää päättelemättä, jotta mä muistan, kumpi on niinku niska. Ja sitten mä en ollut kastellut tätä, niin se oli niinku 1 homma tässä mun listassa. Nyt mä saisin tämän käyttöön, ja sen tein, koska tää varmaan oli vuoden melkein. Odotti, että mä viimeistelen tänne. Mä en tykkää langanpäiden neulomisesta, että musta se on tylsää hommaa, niin ne vähän jää. Mutta 1 asia oli nämä minun sukat. Nämä on mun NS-täydelliset mustat sukat nirkkoreunalla. Tää lanka on Rouva Silmusomun merinosukkista värissä kaamos. Ja musta on aivan ihana tämmönen pienesti meleerattu musta. Ja aivan täydellinen musta muun makuun. Tykkään mustasta väristä. Ja nähtäessä on sovellettu mallina Verra Jussilan varpaista varteen ohjetta. Ja 2,5 millin puikoilla. Nää on koko 4,1. Ja mitäköhän tässä muuta? No, he ovat nyt valmiit. Olen iloinen tästä. Musta on ihanaa, että mulla on nyt mustat villasukat. Ja tämmöset, mä tykkään en niin hirvittävän pitkistä, niin ne on aika silleen lyhyet, noin varret näissä. Ja toiset sukat oli nämä mun Pride-sukat, jotka oon esitellyt näitä joo. Nää on kans sama malli Verra Jussilan varpaista varten sukat modattuna. Aino on opettanut tällä tavalla mua tekemään sukkia. Ja tää lanka on Eldur Janssin Pride Merino Glitter sukkalanka. Ja sitten tää musta on PFL sukkalankaa värissä naakka. Ja näissä oli kans langanpäiden päättely. Nämä oli toiset siis semmonen niinku helppo viimeisteltävä projekti, kun vaan langanpäiden päättely. Noissa mä olin varressa, kun mä aloitin tämän haasteen. Mä aloitin tämän haasteen marraskuun alussa. Joo. Niin siinä oli niinku 3 asiaa. Sitten oli mun tämä laamahuivi. Mä en ottanut tästä mitään kuvaa vielä. Mutta mä oon käyttänyt tätä nyt tässä talvella
tosi paljon. Tää on mun ns. Oma design. Mä sanon tätä vaan laamahuiviksi, koska tää lanka oli Kremken 100% lanka. Ja tässä on 300 grammaa. Ja tässä on vaan tuollaista sileää neuletta ja sitten yksi tommonen yksi kerros tonne, yksi rivi näin ja sitten kierrettyä joustinta tuossa lopussa. Et tosi simppeli. Ja tää lanka oli ihanan pehmeää. Siis todella pehmeää. Tää on ihana. Sitten mulla oli tämmönen Sofie-huivi, jonka juuri tein valmiiksi. Mohair Sofie-huivi Petitenitin ohjeella. Mä oon tehnyt aika paljon nyt noita Sofie-huiveja tänä vuonna. En tiedä miksi, mutta se on ollut semmoinen helppo asia aloittaa. Tässä tää mohair, tässä on kaksinkertainen mohair. Musta oli ihanan sävyinen. Niin tää on Katian Concept 50 Mohair Shades, väri 50. Ja sitten kun mulla kävi sillä tavalla hassusti, vaikka mä punnitsin ne kerät ja ajattelin, että olisi niinku all good, tästähän tuli aika pitkä, niin sit mulla loppui lanka. Ja sitten mä jatkoin tuolla Raumakaarnin alpakkalinillä tämän toisen pään. Se on aika samaa se väri, mutta silti siinä näkyy tommoista vaaleeta sitä. Onko se niinku alpakkapellava se? Niin se joo. Pellava näkyy ehkä tolleen vaaleampana tossa. Joo, niin. Semmonen projekti. En ottanut vielä käyttöön tätä, että tää oli juurikin valmistunut. Kyllä. Sitten viimeinen näistä 6 on Milla neuletakki, Milla Call Classic. Tää on Pia-Maria Pekkasen Novitan ohje. Ja tässä on lankana Novitan hehku, värissä 785 villi. Ja mä tein aika kropatun tästä. Ja tää on siinä vaiheessa, että tää pitäisi blokata ja mun pitäisi pistää tähän napit. Mutta tää on niinku sillä tavalla valmis, että hyvin valmis. Että katsotaan, että ehtiikö tää nyt valmistua vuoden loppuun mennessä, mutta aika niinku hyvältä silleen näyttää, että riippuen pelkästään sit näistä niinku joulukiireistä ja semmosista, että ehtiikö tässä sitten välipäivinä tän blokata ja napit laittaa, että katsotaan mikä on aikataulu ja miten menee. Enkä mä nyt ajattele sitä sillä lailla, että kun tässä oli tää haasteessa, että 60 päivää, niin eipä se mulle siis, että jos mä saisin tän niin kun, vaikka menis ensi vuoden puolellekin, niin kunhan vaan saisin tän tänä talvena käyttöön, niin se riittäisi, että ei niinku ole paljon enää tehtävää. Tämä nappilistakin on valmis, että enää nappien ompelu sitten. Olen iloinen tästä. Tämä tuntuu vähän kutittavalta tämä hehku, mutta mä toivon, että se sitten kastelun ja käytössä sitten vähän pehmenisi. Mä oon kyllä vähän karaistunut tässä niinku. Silloin kun mä aloitin neulomaan 2022, niin silloin mä en kestänyt oikein mitään, että kaikki oli vähän liian karheeta. Mutta nyt jo menee sillä aika hyvin karheammatkin. Mutta tää on muu tämmönen uusi väri. Mulla oli jossain kohtaa opiskeluaikoina, siis joskus yli 10 vuotta sitten mulla oli violettikausi, mutta nyt voisi olla taas. Mm-hmm. Nyt voisi olla innostusta. Mut joo, kerro sä välillä jotain. Tässä oli nämä mun 6 haasteen jutut. Tää oli toimiva haaste mulle, koska mä merkkasin nää itselleni nämä 6 nimettyä projektia. Et silloin kun mä tein sitä lankavimman pipit valmiiksi haastetta, niin sit mä ajattelin vaan, että mulla on hirveä määrä keskeneräisiä, että mitä mä keksin niinku tehdä, mihin mä tartun. Mut nyt kun mulla oli 6, niin sit se oli jotenkin selkeätä. Niin jos ja kun tulee jälleen vipit valmiiksi haaste, niin aion nimetä itselleni projekteja, mihin sitten voin kirjoittaa tänne ja tehdä listan niistä, että
niitä on helpommin tarttua sitten, kun on nimettynä. Näihin projekteihin keskityn, eikä vaan sillä että mihin mä nyt ryhdyn, mitä mä nyt teen. Niin silleen. Mm-hmm. Mutta kerro sä vähän jotakin sun projektijuttuja. Mulla on pari hommaa vielä, mistä mä haluaisin ehkä kertoa, mutta kerro sä välillä, kun mä nyt tässä höpötin jo jonkin aikaa. Niin. Mua kiinnostaa tällä hetkellä neuloa ja huovuttaa. Tässä on huovutukseen menossa oleva tossu. Se on melko suuri. Musta tuntuu, että mä oon tästä joskus jo puhunutkin, tai sitä esitellyt jossakin, mutta voin nyt taas kertoa. Tää oli Novitan ohjeella sillä jo suurin piirtein. Ja tässä on lankana Vuonojen onneli. Mm-hmm. Ja sitten mä oon toista aloittanut tämän verran. Mm-hmm. Sen pidemmälle mä en ole vielä päässyt tässä asiassa, mutta sit mä oon varannut lankoja valmiiksi näihin mun seuraaviin juttuihin. Mä haluaisin kyllä ehkä tehdä tossuja lisää. Mä haluaisin tehdä vanttuita tai semmosia ruovalapasia. Siiri on innoittanut sua, eiks niin? Joo. Siiri on kanssa huolettanut viime aikoina paljon. Nää on niitä, kun me värjättiin itse siellä Folkissa ja Villassa. Tästä on Katarinan. Täällä on vielä nimilappukin. Mutta mä sain sen, koska se on enemmän ehkä mun väriä. Ehkä. Ja meidän toisista, siis kun me molemmat värjättiin 2 vyyhtiä, niin se toinen oli semmoista niinku hahtuva lankaa, maisempaa. Niin niistä mä tein jo. Missäköhän ne on? Tein semmoiset huutetut lapaset. Mut mun pitäisi ehkä yrittää huuttaa niitä vähän lisää, koska ne on vähän isot vielä. Mutta Kyllä. nämä. Ja sit mulla on Jalovillan tenhoa. Tää on ihana väri. Mulla on vähän tämmösiä sekalaisia yksittäisiä vyyhtiä ja jämiä. Tässä on yhteenkerittynä Roxin alpakkasilkkiä ja vuonaa. Se vuona on tollaista persikkaisen vaaleeta ja se alpakkasilkki on vaaleanpunaista. Mä oon johonkin tätä käyttänyt, mutta en muista enää mihin. Onko tehnyt sit lapaset joskus? Ehkä, en muista. Okei. Ja sit mä ostin Vintedistä, löysin. Tätä on nyt vähän enemmän sitten. Niin, siinä oli 3 niin, tämmöstä. Tää on Hoppiin Snowstorm. Tällainen. Tääkin on tosi ihana väri. Tosi samaa kuin tää tenho. Niin muuten onkin. Niin, että ostin nääkin, että voisin jotain huoputtaa. Niin halusitko sä tehdä itsellesi tossut siis? Joo. Noista mä en ihan tiedä, kenelle ne tulee, että minkä kokoiset niistä tulee. Mutta katsotaan. Mitä sulla on muuten noin tummaa onnelia? Mä tein siitä sen yhden paikan. Ai niin, teitkin, joo, sori. Mm-hmm. En mä jotenkin osannut ajatella, koska siinä yhdessä Ainon paidassa, niin siinä oli siis vaaleanpunasta kirjoneuletta. Niin, ja sitten harmaata. Sitten mulla on Letlopin jämiä jostain mun projektista. Niitäkin ajattelin sinne. Katsotaan, miten mä yhdistelen näitä kaikkia väriä ja lankoja ja mitä näistä tulee. Ja sitten mä löysin kierrätyskeskuksesta. Nämä on Sandnesgarnin kaikki. Nämä langat. Tässä on Borsted alpakkaa. 2 tällaista. Ja tää on kos-lankaa. Niin mä ajattelin, että nääkin sopis kaikki kyllä huovuttamiseen. Kyllä.
Ne oli kyllä hyvät löydöt. Siis mitä, siinä on 3 euron. Joo, ne oli 3 euroa kerran. Tuosta jo aikaa, kun sä löysit ne. Niin onkin. Näistä siis... Nämä on alpakkaa ja 4% nailonia. Ja tää on 62% alpakkaa, 9 villaa ja 29 nailonia. Okei. Okay. Et varmastikin nämä huovuttuu hyvin. Tästä mä en ihan... Kyllä mä luulen, että tääkin sinne menee. Minkä verran sä oot huovuttanut? Sä oot huovuttanut ainakin, sä teit joskus huopatossuja, niitä on nähty jossakin meidän videolla. Ja sit sä oot tehnyt, onks tehnyt yhdet lapaset aikaisemmin? Ja... Joo, ja pari paskeria on huovuttanut. Niin ootkin, joo. Ne sä oot tehnyt käsiin. Onko niin sä huovuttanut kaiken vaan aina käsiin? Olen, mutta nyt mä aion kokeilla pesukoneessa huovuttamista. Jännittävää. Se on musta vähän pelottavaa, koska sitten ei näe sitä itse ennen kuin vasta sitten lopuksi. Niin. Koska käsin huovuttamisessa pystyy opettamaan sitten, kun se on sopivan kokoinen. Totta. Jännittävää. Ja hei, mullakin on jotain Letlopi-juttuja, sit mitä mä oon saanut sulta, että sä voit kysellä muut sitten, mitä sais. Katsotaan, mutta sulle ei ehkä ole mun värejä. Onko toki multa tulleita? Niin. Siinä on oikeastaan mun, ja sitten mä teen tätä sukkaa. Et en kauheasti niinku muuta oo tehnyt tai ajatellut viime aikoina. Mut sä oot tehnyt aika paljon niinku jotain lahjajuttuja, tai siis että sulla on ollut semmosia niinku sen tyyppistä projektia. Kyllä. Joo. Kyllä. Mitä sulla vielä oli? Jos tuosta huovuttamisesta puhutaan, niin tuossa meidän adventtivideossa 24. päivä, niin siinä Aino aloitti näitä muistaakseni. Näitä. Mä kuvasin sua, kun sä kerit tätä lankaa. 24. päivä. Eiku, 14. päivä, anteeksi. Niin, 14. päivä adventtivideossa. Kyllä. Niin Aino keri lankaa ja sit mä kysyin Ainolta, että ootko katsonut Sailor's Slippers? Ja joo. Mä oon nähnyt niitä Instagramissa vaikka kuinka paljon, mutta mä en ole jotenkin innostunut. En ole ollut silleen innostunut, että mulle huovutus on aika vierasta, että mä en ole koskaan huovuttanut. Ja mä oon vaan silleen ihaillut, kun aina on huovuttanut, ja mä oon haaveillut vaan huovutetusta paskerista, mutta se on niinku pitkissä puissa. Mulla on vaan tämmösiä vintage-paskereita, jotka on ei-käsin tehtyjä. No mutta, mä kävin Lampet Companyssa, Kalliossa sijaitsevassa langakaupassa, ja siellä oli semmoinen oma pisteensä näille Dropsin Snow-langoille. Ja siis siellä oli, mä kävin siellä siis muistaakseni perjantaina, mikäköhän päivä? No joka tapauksessa töiden jälkeen just ennen kuin se oli menossa kiinni, ja siis sinne tuli varmaan 3 ihmistä, sillä puoli tuntia ennen sulkemisaikaa, niin ostamaan lankaa niihin Sailor's Slippers tossuihin. Ja sitten siellä oli yksi tosi kiva toinen kanssaasiakas, joka oli silleen, että mä olin siinä kattelemassa lankoja, ja mä olin vaan silleen, että sano vaan, jos mä oon tiellä ja tälleen, että mä tulin kattelemaan näitä tästä näin, että mä katon vaan. Ja sitten hän oli vaan silleen, että juu, ei mitään, ja näin, ja sitten hän oli silleen, että onks mä jo ostanut omaa tätä Snowta niin kuin omiin, että teinkö näitä tossuja. Ja sitten mä oon vaan, että en, että kaikki tekee niin, mutta mä en ole jotenkin silleen. Ja sitten se oli silleen, no sun kannattaisi ostaa ennen kuin ne langat loppuu, että tässä on kuulemma kaikki värit, mitä on saatavilla. Ja sitten mä näin siellä tällaisen värin. Siis herregud, hän on ihana väri. Siis hän on ihana viininpunainen. Siis tää on väri 121. Siis aivan ihana tämä viininpunainen. Ja sitten mä mietin, että no tähän voisi yhdistää valkoiseen. No siellä oli siis
tää oli väri liitu, muistaakseni, 88. Niin sit mä ajattelin, että no, että mähän voisin tehdä itselleni tällaiset slippersit, että raitaa pelkästään näistä. Että pohja, tätä aikor, tätä ja sitten nää raitana. Niin, olisi kivan väriset. Mm-hmm. Mut mä oon kuullut ja nähnyt Instagramissa, kuinka jotkut ovat huovuttaneet niitä niin, että niistä on jäänyt semmoset tosi isot, että ne ei ole huopunut. Sitten mä oon nähnyt myös semmoista, että ne on huopunut niin paljon, että ne on ihan semmoset lasten, semmoset mini. Niin sit mä vähän mietin, että mitenköhän käy. Mm-hmm. Että oikein moni on onnistunut, mutta sit mä oon nähnyt myös aika paljon niitä semmosia epäonnistuneitakin ja kuullut silleen haasteista. Ja sit tää oli niinku ihan totaalinen semmonen, että mä olin lähtenyt hakemaan täysin yhtä toista asiaa. Ja sit kanssa-asiakas siellä saa mut niinku siihen, että jotenkin sellaiseen fiilikseen, että nyt munkin täytyy tehdä sellaiset. Ja mä tykkään tosi paljon raidoista, että ei niinku sinällään. Ja meillä on täällä tosi kylmät lattiat ja vanhassa talossa ja silleen viileetä. Niin. Mut katsotaan kuinka käy. Mutta tää huovutusinto selvästikin niinku tarttuu ja Kyllä. tällaista. Mä ostin sen ohjeenkin jo ja siinä oli aika monta sivua ja sit mä olin vähän silleen, että Mutta mulla on nyt langat. Mut hei, mä menin ostamaan tätä. Eli siis Dropsin Kids Silk Mohairia tämmöstä kirkkaan punasta. Tää on siis väri, mikäs väri tää on? 14. Tän värin nimi ei siis ole kirkkaan punainen, koska kirkkaan punainen oli tosi semmonen oranssi. Niin tää oli vaan punainen muistaakseni. Mut mä oon haaveillut semmosesta punaisesta mohairpaidasta. Mä en tiedä mistä se on tullut. Mä jossakin näin, olikohan 2 jonkun käsityölehden kannessa joskus tässä syksyllä semmoset punaiset mohairpaidat. En muista yhtään, mutta mä jotenkin sain päähäni, että mä haluan punaisen mohairpaidan. Ja mä oon niinku miettinyt sitä, että musta tuntuu, että mä oon aika silleen jotenkin väritön nyt, kun mulla ei ole enää punaisia hiuksia. Ja sit kun ei ole punaisia hiuksia enää, niin sit vois pukeutua punaiseen. Ja sit musta tuntuu, että mulla vois sopia tämmönen kirkas, koska mä oon aika silleen, että mulla on voimakkaat kontrastit. Että mulla on niinku, tää on mun oma väri, että mulla on tummat hiukset ja tosi kalpeat kasvot, niin sit vois sopia tämmönen niinku kontrastikas. Musta se sopisi sulle tosi hyvin. Niinkö? Joo. Mä mietin sitä oranssipunastakin siellä kaupassa, mutta sit mä oon tosi tyytyväinen, koska sit oikeesti tää tuntui siltä, että niinku tää vois sopia mulle paremmin kuin semmonen oranssi. Tämä semmonen oranssi niinku epäilyttää vähän. Et mä rakastan oranssia, semmoista niinku ruosteen oranssia, mutta mua vähän mietityttää, että sopiiks se mulle. Ja silleen, ja sit mä päädyin, että mä otan sit tän punaisen, ja täällä kotona se näyttää siltä. Että tietysti täällä on tämmönen niinku tunnelmallisempi valaistus. Tietysti siellä lahakaupassa on silleen, pitää ollakin niinku semmoinen hyvä ja selkeä valo, semmoinen niinku kirkas valo, että näkyy värit oikein, koska täällähän on tämmöinen tunnelmavalaistus tällä meillä, että ei ole niin semmoinen, että on vähän semmoista kellertävää, lämmintä valoa tulee tuolta ja silleen. Mutta tässä tää näyttää juuri siltä punaiselta, mitä minä haluankin. Et sit kun se oli sen oranssin vieressä, niin sit se ei ehkä näyttänyt ihan siltä, mitä mä ajattelin, että kun sit siinä oli se oranssi vähän silleen häiritsemässä. Mutta musta tuntuu, että tää punainen sopisi mulle. Kyllä. Ja. Kyllä. Niin, tämä on nyt se mun pääprojekti. Kaksinkertainen mohair, ja mä sovellan tässä Petite Knitin Fortune Sweater, eli Fortune Sweater ohjetta. Ja mullahan on ollut tää, että mä en halua ihan niin hirveästi Petite Knitin ohjeita tehdä. Mua epäilyttää, että kuinka hyvin ne istuu mulle, kun suunnittelija on hyvin eri mallinen kuin minä. Mutta totta kai hänellä on osaamista tehdä vaatteita, mutta sit mua jotenkin mietityttää, että
kuinka hyvin tää istuu mulle. Tää niinku on aika pienet nämä hihat, että ne tulee tosi tälleen niinku kapeasti tänne nämä saumat, niin se vähän jännittää mua, mutta kyllä se varmaan ihan hyvin menee. Että katsotaan. Mä oon tässä nyt sovitellut tätä ja vaikuttaa ihan hyvältä. Niin sen ohjeen ostin joskus viime vuoden kesällä. Ja nyt sovellan sitä. Siinä ohjeessa on siis semmoista langan kiertokuviota, mutta mä en tee sitä, kun mä haluan vaan simppelin punaisen mohair-raklanin. Ja tää Dropsin Kid Silk tuntuu tosi pehmeältä. Mä siis on ihan yllättynyt, kuinka pehmeältä tää tuntuu, eks niin? Mm-hmm. Koska tässäkin on sitä, ja tää tuntuu kyllä pehmeältä, mutta mä ajattelin, että tässä se on niinku silleen se merino, joka tekee sen pehmeyden. Ja sitten tämä pieni kutittavuus tulee siitä mohairista. Mutta onkohan ne muokannut jotenkin tätä lankaa, koska musta tää tuntuu paremmalta kuin koskaan aikaisemmin. Mm-hmm. Vai onko se vaan mun joku huuma nyt tästä punaisesta? En tiedä. Niin. Hei, mä näytän ne vielä yhtään nopeasti. Mm-hmm. Ja sitten toinen projekti, johon aion nyt keskittyä, tai olen keskittynytkin, on tämä aivan ihana Tove Ramstedin suunnittelema Skogsbär-paita. Musta tää on niin kaunis tää kuvio. Siis tää on vähän hassu, että mä olin tässä testineulojana ja mulla on tää edelleen kesken. Mutta tässä nyt on ollut kaikenlaista ja silleen niin kuin mun elämässä. Tää ei ole edistynyt nämä mun projektit siihen malliin, kun ehkä olisin halunnut, mutta sellaista on elämä välillä, että asioita tulee ja menee. Mutta nyt tää on niin kuin valmis tää vartalo-osio ja teen hihoja. Olen aloittanut toista hihaa ja toinen on ihan kesken vielä. Mutta mä tykkään tästä ihan super paljon. Musta on niin kaunis toi kuvio, että pidän siitä hyvin paljon. Tässä on lankana vuonoinen pentti, villasukkalanka, värissä burgundi. Ja tätä nyt odotan hirveästi, että saisin tämän valmiiksi. Niin tää ja tää punainen paita, niin ne on nyt mun niinku ykkösprojektit. Nyt kun noi 6 on silleen kaikki muut paitsi toi villatakin napit niin valmiina. Niin nämä on ne mun jutut. Mutta mä oon näistä tosi iloinen ja tosi innoissani. Mä oon tosi niinku iloinen. Joo. Hei, sä et esitellyt meidän uutta joulukuristetta. No oho. No mä voin esitellä sen. Sitten vielä mä oon tehnyt tämmösiä pieniä projekteja kanssa tästä nyt. Niin mä tein meidän oveen, kun ulko-oveen uuden koristeen, koska meidän edellinen oli pääsiäiskoriste. Ja se on ollut siinä siitä asti, koska no, musta oli kesäinen myös, että se sopi kesäänkin. Mutta syksyllä olisi ehkä voinut laittaa jonkun vähän syksyisemmän. Mm-hmm. Mutta nyt oli, niin sitten mä tein uuden tämmöisen virkatun lumihiutale-tähden, johon mä ompelin helmiä. Musta se on ihan tosi hieno. Mistä langasta sä sen teit? Ja teekö sä silleen jonkun liimauksen? Onko se joku? Mun hius näköjään. Löysin kierrätyskeskuksesta Novitan virkkauslankaa. Et se on joku vanhempi lanka. Se oli semmoinen kerä. Jaha. Puuvillaa. Ja sitten mä vähän kovetin tätä sekoittamalla liimaa, siis ihan joku perus erikeepperi tai sen tyyppinen puuliima, niin puolet liimaa ja puolet vettä. Okei. Niin, mutta sitten kun mä liimasin, siis ompelin tähän nämä helmet, niin musta tuntui, että niistä tuli vähän painoa, että nyt tää lervottaa vähän. Mutta kyllä se pysyy näin, varsinkin kun se on ovea vasten. Mm-hmm. Niin se, että tää on tällainen niin pehmeä, mutta se on kuitenkin niin tärkätyn tuntunen. Joo. Mutta se ei ole kivikova. Musta se on tosi hieno. Tosi hieno. Mä joskus tärkkäsin myös sokerilla noita joulukoristeita, jotka roikkuu tuossa meidän ikkunalla. Ne on siis kans tämmösiä virkattuja. Mä en tiedä, ne ei varmaan ehkä näy tuossa kuvassa. Ei tarvitse näkyä. Niin. Tämmösiä virkattuja pieniä lumihiutaleita. Niin tärkkäsin ne sokerilla. Mut sitten
ne oli mun äidillä kuistilla. Niin ilmeisesti se oli niin viileä paikka tai jotain, että ne oli siellä kostunut ja sitten ne oli ihan pehmentynyt ja mennyt semmoiseksi tahmeeksi mössöksi. Mutta mä pesin ne ja kovetin ne uudestaan liimalla, niin niistä tuli nyt taas hyvät. Okei. Yeah. Niin aion jatkossa tämmöiset virkkaukset, mitä ei tarvitse saada enää, niin kun, että sitä tärkeää tarvitse saada pois, niin aion kovettaa liimalla. Okei, joo. Tai sitten ehkä myös perunajauho voisi toimia, mutta et sillä mä oon tärkännyt vaikka mun kansallispuvun semmoista tykkimyssönpitsiä. Okei. Niin se ei sulaisi sillä lailla kuin sitten sokeri. Niin. Mutta tämmösiä. On hieno. On ihan superhieno. Hyvä, sä oot just vienyt sen sinne oveen ja sit mä oon silleen, esitellään se. Esitellään. Oi. Mut hei, mä vielä otan nopeasti tässä vaiheessa yhtä saamaani joululahjaa ennen kuin mennään meidän joulukalenterijuttuihin. Mm-hmm. Mä sain mun ystävältä Siniltä tän Lärkke Bakkerin neulokirjan. Ja musta oli hauskaa, että alkuvuodesta vai keväällä, vai oliko se vuosi sitten? Ehkä keväällä. Kävin Sininkaan kirppareilla ja kuvasin vähän videoa. Ja sieltä hän löysi semmoisen aika semmonen, Lärkke Bakkerin tyylisen villapaidan. Ja sitten mä olin silleen, että toi paita näyttää ihan siltä, kun se olisi tehty tämän neulojan suunnittelijan ohjeella. Ja sit Sini osti sen paidan. Ja mä en tiedä nyt löydäkö mä sitä paitaa itsessään täältä. No ehkä siis semmonen niinku tän tyyppinen. Ei se nyt ehkä ihan tonkaan tyyppinen ollut. Oli jotain parempiakin kuvia, mutta semmonen niinku monivärinen paita. Ja sitten ihan yllättäen tässä syksyllä Sini laittoi mulle Vinteristä linkin. Hei, tässä. Tän tyyppinen, mutta se oli semmoinen pinkki-oranssi. Niin laittoi mulle, että hei, oliks tää se, mistä sä puhuit? Tää. Ja sit mä olin silleen, joo, just se. Että vitsi, mulla ei ole tuota kirjaa, että mä oon vaan lainannut sen kirjastosta. Ja sit Sini oli vaan silleen, okei. Ja sit me nähtiin jotain niinku, ehkä, no siinä meni aikaa, ehkä viikkoja. Ja sit mä sain tän häneltä joululahjaksi ja mä oon tosi innoissani. Säkin olit halunnut tätä kirjaa, eikö niin? Joo. Siis mä tykkään tästä tää niinku tyyli, tämmönen anarkistinen tyyli. Siis aivan niinku hurmaava hänen näissä menoissa ja meiningeissä ja näissä kuvissa ja kaikkea. Niinku, et tykkään niinku ihan tosi paljon. Että tää on musta niinku mahtava kirja. Ja sitten oli hauskaa, että Sini oli just laittanut mulle sen linkin sen takia, että hän halusi varmistaa, että mulla ei oo tätä kirjaa vielä. Mutta oon tästä tosi iloinen. Niin tällainen joulujuttu tähän. Mut hei, seuraavaksi me availlaan vähän meidän joulukalenterijuttuja, kun mehän tehtiin semmonen joulukalenteri homma, eli me kerättiin toisillemme lankajoulukalenterit ja me esiteltiin meidän ensimmäisessä niin kuin adventtivideossa, mutta se ei ollut ensimmäinen adventti, vaan se oli 3. adventti. Joo, 3. adventti. Vai toinen? 3, koska... Ai juu, 3. Joo, 3. adventtina oli 14. päivä, niin me esiteltiin siihen saakka tulleet langat. Ja nyt me kuvattiin tässä joku päivä sitten osa niistä, ja nyt me kuvataan, mitä tulee lopuista, mutta nyt käydään katsomassa lankoja, mitä on tullut. Moi! Moi! Tässä on meidän minivyyhtejä, joulukalenterivyyhtejä. Mm-hmm. Mä ajateltiin esitellä nyt
tähän mennessä, eli 20. päivä mennessä saadut. Siinä meidän edellisellä videolla oliko siinä ensimmäinen viiva? 11? Niin. Joo. Päivä, joo. Joo. Ja sitten tässä tulee nyt niin kuin 12-20. Joo. Joo. Joo, kyllä. Ja luvut tulee sitten. Jossain kohtaa. Joo. Katsotaan, mitä me tehdään. Me mietittiin kyllä sitä, että avattaisiko me nyt kaikki. Niin. Mutta se tuntuisi Salaa. Salaa. Mutta se tuntuisi niin väärältä, kun tänään 20. päivä. Ja niin. Ja sitten mä pikana paketoin viimeisetkin 2.3 ja 2.4. No, katsotaan. Aloitetaan näistä. Mm-hmm. Siis tää on kyllä ollut suurta onnea tämä minivyyhti joulukalenteri asia. Kumpis meistä aloittaa? Aloitatko sä taas? No mä voin taas. Voin tässä esitellä heti tämän päivän luukusta. Tuli 2 lankaa. Miten nyt Tonttu on laittanut 2 lankaa? Niinpä. Ne sopii sun tähän, niinku sun... Niin sopii. Mä oon tänään aika vaaleanpunainen. Tää on Rouva Silmusolmun huvitus. Mulla on tätä jo niin kuin PFL-sukkalankana ja kehräysvillana. Samaa väriä. Et tykkään siitä jotenkin tosi paljon. Siinä on kirkkaita värejä. Niin onkin, ja tolleen niin kuin, mut tykkään kuitenkin. Ja sitten tää toinen oli villanoita. Tässä lukee vaan merinosukkalanka. Se on mun kirjoittama, koska muistaakseni siinä ei ollut vyötettä, kun ostin sen Neula-tapahtumasta. Musta on ihanan pehmeän vaaleanpunainen, siis semmonen niinku, Niin onkin. semmonen hattarapilvi. Vähän kuin tää sun takki. Hihi, kyllä. Mulla tuli tästä mieleen, että kun tässä 1 päivä oli myös 1 nimetön. Niin voiko se olla samaa? Ei. Ei. Okei. Ei. Niin, oliko tää toissapäivänä vai sitä edellisenä? No, en muista. Mutta tässä ihan viime päivinä niin tuli tällainen sininen, sinertävä. Mutta tästä Katarina ei muistanut enää, että mikä tämä on ja missä tämä on. Mutta sekin on ihana lanka. Siis mä en kerta kaikkiaan muista, mistä mä oon ostanut sen. Mistä tapahtumasta. Mä oon jostain tapahtumasta sen ostanut. Mä en ole tilannut sitä netistä. Ja mä en yhtään muista, että keneltä se on. Niin en kerta kaikkiaan muistanut, mistä se on ja mikä se on jostain tapahtumasta. Ja mä luulin, että mä olisin ottanut kuvan siitä, että niin kun siitä jostain standista tai jostain. Mutta mä en kerta kaikkiaan löytänyt sellaista kuvaa, että mä olisin ottanut jostain kuvan jostain muusta. Mutta mä en kerta kaikkiaan niin kuin muista, että mikä se olisi. Olisiko se voinut olla Neulajan sohvilla. Mutta mun mielestä hänellä on esimerkiksi aika semmosia niin kuin Suomivilla-tyyppisiä pohjia. Et mä en tiedä, onko hänelle minei. Ja ei mun mielestä ole mitään semmosia, niin kuin, mietit jos lähtee niin kuin pois sulkemaan. Niin kuin, että ei ole mitään muuta, mitä tässä niin kuin on mainittu. Ja just esimerkiksi ei ole mikäs tää nyt oli tää? Villanoita. Villanoita. Mä sanon noita villa. Niin ei ole hänen, koska mä en ollut tavannut hänen lankojaan tai häntä itseään. Niin missään tapahtumassa ennen kuin vasta nyt Neula Helsinki tapahtumassa, niin ei ole se. Mutta en valitettavasti muista. Että se on semmonen homma, että en ollut kirjoittanut sitä mihinkään ylös, niin itselle muistutukseksi, että pitäisi kirjoittaa ylös. Sitten tässä on taas tämmönen Rosarios Alfama pellavalanka, mikä mulla oli siinä aiemmassakin videossa, mutta silloin mä sain semmoisen sinisävyisen ja nyt mä sain tämmöisen laventelin vaaleanpunaisen.
Mm-hmm. Mm-hmm. Tää on nyt vähän eri pakasta kuin nämä muut. Mm-hmm. Ne ei ollut käsin värjätty merino-sukkalanka. Niin. No, se oli tämmönen hetkellinen huuma. Mm-hmm. Testata, kokeilla jotain muuta. Ja mä tykkään tästä väristä kyllä. Se on kyllä tosi hyvä väri. Mm-hmm. Sitten olisi 2 tällaista. Tällaista. Onko ne sen Emma Kylmälän värjäämiä? On. Tai mikä tää Town Dyer? Joo. Onko toi niinku, että värjätty indikolla, mutta ei ole sen kummempaa Niin. värin nimeä? Niin. Ja sitten niinku kasvivärjättyjä molemmat. Ja tässä on, mikä on Madder En tiedä. ja Iron. Hmm. No, en tiedä, mutta se on kaunis vaaleanpunainen. Mm. Sellaiset. Mm-hmm. Sitten mäkin sain yhden Eldurianssin. Tämä on violetti. Sama, minkä mä oon antanut Katarinalle. Et 1 väri meillä on niinku samaa. 1 väri on sama, niin. Et vaikka me ollaan niin eri värisiä, niin Sitä mä mietin, onko se liian tumma sulla? no on se vähän tumma, mutta kyllä se menee tonne vaaleampien sekaan vähän kontrastiksi. Mm-hmm. Mm-hmm. Sitten tää on nyt se 3. siitä retkisetistä. Aaran mieli. Hei, kerrottiinko me, että me siis tuossa meidän adventtivideolla, eli mikä se oli? 14. päivä esiteltiin. Joo, siis mulla jäi juttu vähän kesken, kun mä aloin miettiä sitä, että mikä Niin, että viime videossa me esiteltiin Joo. nyt alkuunsa. Joo, mutta Vähän nyt sekavasti Mutta siis se on meidän periaatteessa viime video, mitä me ollaan tehty 2, että sitten vaan on ollut niin toi meidän yhteisvideo. Mutta siis meidän adventtivideossa, oliko siis 14. päivä joulukuuta, oli se, niin siinä esiteltiin jo aikaisemmat minivyydit. Joo. Kyllä. Sori, mä tulin tähän sekoille sun kesken sun höpötystä. Joo, tai esittelyn. Mm-hmm. Mm-hmm. Sitten on vielä tällaiset moniväriset. Nämä on kaikki Ulmimas Vipressin. Joo. Ja nämä kaikki on siitä Book Mix setistä. Ja niille ei sen kummemmin ole värin nimiä tässä. Mutta on tällainen. Mitenköhän tämä nyt näyttäisi? Mm-hmm. Siinä on vähän tommoista vihertävää, vaaleanpunertavaa, kellertävää. Sellainen. Musta tuntuu, että sä et yllättynyt, kun sä sait sen vyydin. Niin olin, koska tässä on myös tämmöistä vähän oranssia. Katsokaa nyt. Tämmöistä melkein sinapin kellertävää. Mm-hmm. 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 Sitten tässä on turkoosia, vaalean sinistä, persikkaista, sellaista jotain. Eikö tää ollut se, että sä toivoit tätä lankasettia? Joo, toivoin. Mm-hmm. Mm. Ja sitten tämä tämmöinen, tässä on niinku liilaa, violettia, tommoista petroolin vihertävän, sinertävän väristä. Mm-hmm. Siinäpä kaikki. Oi. Mikä soma. Ihanan näköinen nippu. Mm-hmm. Ihan sun värinen. Niin on. Ihania värejä. Mitäs sinulla on? Sain tänään
tällaisen. Tämä on myös Saga Wool. Ja muistaakseni näissä Saga Wooleissa ei ollut mitään värin nimiä. Tässä on vaan Irja, minivyyhti, merino. Tässä on tämmöistä punertavaa sävyä. Oi, siinä on hius. Tämmöistä punertavaa sävyä. Musta tosi ihana. Musta on hauskaa, että Aino on ostanut kaikki, niin kun mä katsoin näitä Saga Woolin lankoja, että siellä on ihan Ainon sävyisiä, mutta Aino oli ostanut kaikki nämä mun sävyiset sieltä sitten niinku, siinä mennessä, kun mä olin siellä shoppailemassa. Sulla oli joku semmoinen hieno, että sä niinku laitoit ne jotenkin järjestykseen ja esitit niitä jotain setteinä tavallaan. Niin, se oli vähän niinku, että mitkä oli saman väriärin tai mitkä oli muuten yhteen sopivia tai silleen, mitkä sattuu vaan käteen sopivasti. Okei. No tässä on lisää, kun Saga Woolista on puhe, niin tällaiset sävyt. Niin, tässä oli tää punainen, minkä mä esittelin jo. Sitten oli tämmönen herkullinen tumma, missä on vähän tommoista vihreetä. Tosi ihanan erikoinen. Musta siis aivan mahtava. Et siis kun mä olen käynyt siellä heidän verkkokaupassaan, niin olen kyllä nähnyt siis hyvin Ainon sävyisiä värejä. Ja on sitten ajatellut, että ei niillä taida olla mun värejä ollenkaan. Ja sit onkin näin paljon. Ja elduria. Mulla on aika monta elduria myös. Mä oon yllättynyt, että mä oon ostanut niin monta elduria, koska mä en ostanut niitä kerralla. Etkö? En. Ai jaa. Joo. Tällaiset. Näyttää aika samalta. Mutta tässä on Bordeaux ja munakoisa. Enää on taipunut tolleen ollut jossain paketissa sillä lailla. Mutta tässä vähän näkyy punaisempi ja violetempi. Ja sitten mulla on kanssa se violetti ja sitten mulla oli jotain muitakin. Mutta ne on nyt eri paikassa, koska me pidettiin näitä nyt erillään, että me muistetaan esitellä, ettei mene sekaisin. Sitten on tämän silmukka väriärin. Mä oon nyt kyllä tykästynyt näihin tosi paljon, että musta tällä on ollut niinku tosi hurmaavia sävyjä, että mitä Aino on mulle hankkinut. Että tää on tämmönen tosi tumman punainen, vähän semmoseen ehkä ruskeankin menevä. Että tosi herkullisia sävyjä. Ja sitten tämmönen niinku oliivinvihreään menevä. Ai. Yes. Ja sitten aaraa. Tää oli mun toiveita, kun oltiin siellä Neole-festareilla, niin toivoin näitä tähän kalenteriin. Tää on käpy, tää on latvus ja tää on rypäle. Että vähän samat sävyt toistuu näissä, niinku, että ne omat lempivärit toistuu. Ja musta on ollut niinku aivan ihanaa juttu. Ja tosiaan saatiin tosi hyvä kommentti siihen aikaisempaan videoon, että todellakin voi tehdä budjettiratkaisun ja hankkivaksi joka toiselle päivälle. Ja sitten ei tarvitse ostaa kuin 12. Ja myös ne adventtikalenteriasiat on ollut kivoja. Että jos vaikka ostaisi itselleen niin minivyhdin niin 5 kappaletta, silleen 4 adventtia plus jouluaatto. Niin, kyllä. Mut joo, tällaisia. Tässä on vähän eri, mulla on eri paksuisia, kun mulla on näitä niinku aaran paksumpia, ja sitten mulla on fingerin vahvuisia, ja sitten on tätä Eldurin PFL, ja sitten on merinoa. Olikohan jotain muuta erityistä? Taitaa olla aika lailla sitten merinoa muut, paitsi nuo Eldurit. Ja sitten muut fingerin, paitsi aarat. Sulla on ehkä enemmän vaihtelua, kun sulla on nämä parit. No en mä tiedä, mulla on nämä 2 pellavaa. Ja sitten, loput taitaa olla merinoa aika lailla.
Mutta onks tää? Tää tuntuu eriltä. On, sekin on. Se kierre näyttää Siinä eriltä. on erinäköinen kierre, mutta sekin on merino. Okei. Siis tämä. Molemmat ovat merino. Joo, okei. Oletko ollut tyytyväinen tähän? Olen. Onko sulla jo nyt, me ei tietenkään olla vielä avattu niinku 24. Mulla on ollut paineet siihen suhteen. Meillä on vielä 4 avaamatta. Niin mulla oli vähän paineet sen suhteen, että mä en ollut niinku, mulla on koko ajan ollut sellainen tunne, että mun pitäisi hankkia jotain niinku ekstraa sinne 24 vielä. Mut ehkä ei tarvii nyt. Mut onko sulla nyt sellainen fiilis, että haluaisitko tehdä tätä uudestaan ensi vuonna? Joo. Haluaisit? Joo. Joo. Voisi ottaa ylös, että mitä me ollaan niinku ostettu niinku tänä vuonna. Ei mua haittavaksi, tulisi tupliakin. Samoja. Niin, no joo. Mutta aika hyvin muistaakin niitä. Toisaalta. Muistatko? No, musta tuntuu, että mä muistan. Nyt varsinkin, kun mä olen esitelty niitä vielä videolle sit sillain uudestaan. Olen pahoillani, mutta musta tuntuu, että mä en kyllä varmaan muista, mitä mä oon sulla ostanut. Kuvaa hyvin, että mä en muista yhtään, mikä toi yksi oli edes, että minkä mä ostin. Niin mä ehkä voisin sitten ottaa johonkin ylös itselläni, että mitä olen ostanut. Mutta vai niin, että sä voisit haluta sitten tehdä ensi vuonnakin. Niin. Haluaisitko sä? Haluaisin. Joo. Musta on ihan tosi kivaa. Kyllä. Mutta pitäisikö meidän tehdä sitten joku sellainen tarkkara just vain 24? Niin. Ehkä. Ne ei tulisi paineita. Mä oon kokenut nyt vähän paineita. Et kun Ainolla oli tommonen niinku lahatikko 24 lahjalaatikko. Ja sit mä oon vaan silleen, mitä siellä on? Ja sit Aino sanoi mulle tänään ratikassa, että ei kun missä pussissa vai ratikassa. No kuitenkin, niin sanoi mulle, että jos siellä on pelkkää paperia ja sit siellä on vaan yksi minivyyhti siellä keskellä. Niin. Ei sitä voi tietää. Et sä tiedä. Mutta mä veikkaan, että Aino ei tee niin. Koska Aino on laittanut myös jokaiselle päivälle karkin mukaan, tai joku herkun. Niin Ainolla on ollut tällaisia special juttuja. Hei, myös tässä nyt kun pohditaan tätä, kun tää oli niinku viime vuoden joulukalenterijaksossa tää meidän idea tähän, niin miten kävi meidän joululahjoille? Eli siis mitä me hankittiin toisillemme neuleohjeet. Niin mä hankin sulle sellaisen neulotun mekon ohjeen. Mitä kävi sille? Ei mitään. Ole tapahtunut. Ohje on tallessa. Ja sen kuvan mä oon liivannut mun muistikirjaan. Mutta en oo aloittanut, en oo valinnut lankoja. En ole tehnyt mitään. Haluaisitko sä vielä tehdä se? No tällä hetkellä en. Niin kuin suoraan sanottuna. Mutta ehkä joskus, en mä sitä sillä tavalla poissulje. Eikä, mä tykkään siitä ohjeesta kyllä, tai siitä mallista. Mutta myös se ohjeiden lukuongelma. Mutta mä voin lukea sitä ohjetta sulle. Ja musta oli niinku kaunis malli, että se sopisi sulle. Niin, kyllä. Että voisit niinku Kyllä, sillä tehdä sen. Kiinnostaisi mekko tehdä. Ja se oli kyllä kiva ohjemalli. Joo. Niin. Mutta tällä hetkellä ei ehkä. Tai että mulla on ollut nyt sukanneulonta kausi. Joo. Ja sitten huovutettujen asioiden neulomiskausi. Okei. Joo. ei ole mikään pakko. Ja siis vaikka ns. Lahjana saitkin sen multa, niin eihän se silti, ei se silti sillees. Sillees. Mites sun? No siis mä ostin langat siihen. Mä sain Ainolta siis lahjaksi ohjeen. Se on ilmaisohje, ainakin on ollut ilmaisohje Yleltä se Strömsön graafinen mosaikkineulehuivi. Ja musta on tosi hieno. Ja mä aloitin sitä sillä tavalla, että mä käänsin tavallaan sen niinku toisinpäin. Eli kun siinä on se mosaikkineulojen se kaavio, niin sit mä käänsin, että mä teinkin niinku valkoiset mustalla ja mustat valkoisella. Ja sitten se oli ihan hirvittävän vaikea lukea sitä kaavioa, koska se oli niinku, että mun piti aina ajatella, että okei, nyt tässä kaaviossa on valkoinen, mä teen mustalla. Niin sitten siinä kävi silleen, että mä tein sitä silleen niinku ton verran ehkä, sitä huivia, ja sitten mä päätin purkaa sen.
Ja sitten mä ajattelin, että mä kuvaisin, kun siis neuloisin sen niin kuin, tavallaan ns. Niin kuin silleen ohjeen mukaan, että miten se niin kuin on siinä. Mutta nyt mä vähän mietin, että mä ehkä haluaisin sittenkin, kun siinä alussa tehtiin sellaista, että siinä oli pelkkää mustavalkoraitaa. Niin mä ehkä haluaisin koko huivin pelkkää mustavalkoraitaa. Mm-hmm. Mä ehkä teen siis niin kuin jatkojalostan tätä ajatusta. Mm-hmm. Niin tälleen. Mutta mulla on siihen ihana lanka, jonka ostin Turusta käsityökuplasta, niin voisin sen joskus esitellä ja voisin joskus sitä miettiä, mutta sellaista. Mitäs muuten sä meinaat tehdä noista minivyyhdistä? Onko sukka-ajatuksia? Sukka ehkä kiinnostaisi. No kun mä sanoin, että just, että on ollut sukka-innostus. Ja sitten kun me tehtiin näitä meidän samistelusukkia, niin kuin tässä tuli tällainen montaa väriä, niin sitten mua niin kuin inspiroisi semmoinen värien valitseminen ja yhdistely, varsinkin nyt kun on paljon vaihtoehtoja, niin sitten se, että saisi valita ja miettiä ja suunnitella ja sillä en tiedä vielä malleista yhtään, että mimmosia. Ehkä mä haluaisin tehdä semmoiset raitasukat. Siis ihan semmoisilla vaikka 4 kerroksen, 5 kerroksen raidoilla. Okei, joo. Sillä että se menisi vähän niin kuin ehkä sillä liukuvasti. Vähän niin kuin sillä kun Siiri oli tehnyt ne samistelusukat. Okei. Ja samistelusukat on jouluaaton yhteisjaksossa. Niistä on juttua ja esittelyä. Kyllä. Mm-hmm. Löytyy meidän kaikkien kanavilta. Eli meidänkin kanavalta. Pitäisi siellä näkyä. Kyllä. Mm-hmm. Ja mä edelleen haaveilen siitä paidasta, mutta mä vähän mietin sitä, kun mä tuohon mun samistelusukkaan tein tommoista ruutua, niin se oli kyllä aika työlästä. Tietysti tämmöiseen sukkaan, tämmöisen kirjoneulen tekeminen, että kun mua alkoi niinku kiristää tää, niin se on varmaan haastavampaa näin pienenä tehdä tuota kirjoneuletta ehkä. Että ne kiristää tää niinku laidoilta, missä niinku puikko vaihtuu, kun mä luuppaan. Niin niin ehkä sit jos olisi iso paita, niin ehkä sit huomaisi sit siinä, että sitä ei kiristäisi. Mut se kiinnostaa. Ja kiinnostaa, että ehkä joku huivikin olisi hauskaa, jos olisi jotain semmosia eri värejä. Mutta täytyy vähän katsella. Ja mä haluaisin jotkut lasipurkit, johon laittaa noin minivyyhdit esille. Että mä haaveilen sellaisesti. Ainakin haaveilee sellaisesta. Eiks niin? Ehkä vähän. Olisi kiva, jos olisi minivyyhdelle lasipurkki ja sitten jämälanka palleroille lasipurkki. Meillä on meillä on lasipurkki vaan sun villoille. Niin, mun huovutus- ja kehräysvillat on lasipurkeissa. Joo. Mutta tällaisia juttuja. Nähdään seuraavan klipin parista, mitä tähän joulujaksoon keksitäänkään. Ihania lankoja. Ja lisää vielä. Me otan teidän kanssa 23 ja 24. Ja sillees. Mut esitelläänkö me mitä on tullut tässä välissä meille? Nää on sulle ja nää on mulle. Autatko sinä? Tällaiset ihanat langat. Näistä tää on Minskoknitsin jakkisukkalankaa. Muistaakseni se oli jakkisukkalankaa. Ostin sen kesällä Folkista ja Villasta. Ihan tämmönen hempeä, missä on tommosia pastellisia sävyjä. Vaaleanpunaista ja vihreätä ja liilaa ja sellaista. Sitten mäkin sain yhden Eldurjaarnen langan. Tän nimi on Balleriina. Ihana vaaleanpunainen. Ja sitten tää on toi Town Tire Emma Kylmälä. Kokinelli ja indiko. Nämä on siis kasviväreillä värjättyjä lankoja. Tää on musta ihana niin kun yhdistelmä. Mä tykkään molemmista indikosta ja kokenillista. Niin kun,
että mitä väriin niistä tulee niin kuin yksinäänkin, mutta tässä on niitä molempia, niin sinistä ja sitten siinä näkyy tommosia vaaleanpunaisempia, pinkimpiä sävyjä. Niin, se on musta ihana. Että tämän voisin haluta melkein niin kuin vaikka paidallisen. Tykkään siitä niin paljon. Ja minulla on tällaiset. Tämä on villanoita. Taisin ostaa tämän itse itselleni. Neulo Helsinki-tapahtumasta. Ihanaa. Hauska, että Aino on laittanut mulle tommosen mustan vyötteen tähän. Ja sitten silmukka. Tommonen ruskeansävyinen. Sen väri on tiili. Ja sitten aara. Karri. Ihanat. Mut hei. 2-3. Tämä on Ainolle 2-3. Näkyyköhän siinä nyt tämä? No. Ihana teekannu. Teekannupaketti. 2-3. Katarinalle musta paketti. Tälleen, ole hyvä, teet Kiitos. sinulle. Kiitos. Mua vähän stressaa, että miksi tää on näin iso. Kumpi avaa eka? Avaa sä. Mutta miten sinä olet teipannut tämän? No kun sinne mahtui just ja just. Toi on Sestrene-kreenestä. Aina joskus toivoo, että mä ostasin hänelle tollasen ja antaisin synttärilahjan tossa. Mut sit mä annoin synttärilahjaksi jotakin muuta. Iltapäiväteetä. Niin. Hei! Onpa hauska näköinen, kun se avautuu tolleen. Sinne mahtui just 2 minipyhtiä. Ne on hyvin yhteen sopivat. Lisää elluria, väri persikka. Mä en ollut varma, että tykkääkö sä tommosesta persikasta. Kyllä mä ihan tykkään. Mä en ehkä ihan hirveästi käyttänyt semmoista. No se helmipaita, minkä mä oon tehnyt. Sitä mä Ja se on ajattelin. vähän tämmöistä. Joo, sillä mä uskalsin kehtosi ostaa. Että kyllä mä tykkään. Se vaan usein on vähän liian lämpimän sävyistä mun makuun. Mä tykkään tosi kylmän vaaleanpunaisesta. Joo. Mutta kyllä mä tykkään tästäkin. Ja varsinkin kun yhdistää jonkun kanssa, niin sitten käy lämpimämmätkin, niin sävyt mun värimakuun. Ja tää toinen oli nurja, väri ruususuola. Ja. Nurjalle ei oo ennen ollut. Minei. Aha, mä en ole varmaan ikinä nähnyt nurjan minejä. Että mistä sinä olet tämän löytänyt? Niin. Niin. Sellaiset. Ne oli kyllä hauskasti sopii yhteen noin. Niin sopii. Siis se oli niinku ihan niinku silleen sattuma. Koska mä mietin sitä, että olisiko mä laittanut sen vaaleanpunaisen Eldurin kanssa sen yhteen. Mutta Niin. ja sit kun mä ostin noin, niin sit mä olisin, että onko niinku järkeä jostain näin niinku samaan niinku toi persikka ja sit toi, mikäs toi toinen oli? Balleriina. Niin, mut silti mä ostin. Joo. Kyllä. Hyvä. Tää on niin iso. Pelkää, että mulla on tähän tyhmiä ilmeitä, kun mä avaan. Tämmöstä. Hei, mä muistan tämän. Tämä on Lammasjaon Company. Kaveriporukkaa. Mä en halunnut rikkoa sitä, vaikka se ehkä oli se ajatus silloin, että tulisi yksittäisiä minivyyhtejä. Joo. Mutta se oli musta niin jotenkin ihana sillain. Niin. Mä en halunnut rikkoa sitä niin on. kokonaisuutta. Niin on. No, mä oon tyytyväinen, että sä et ole rikkonut, koska musta on tosi hieno toi vyötteen lammas. Ihania sävyjä. Oi. Kiitos. Pidän tästä kovasti.
lempikarkkiamme. Taas sä sanoit me. Niin mä sanoin ihan tahallaan. Niin, ne on sun lemppareita. Niin onkin. Mäkin niistä tykkään, mutta... Tää me ostettiin silloin liikuntaa ja lankaa Lauttasaaressa tapahtumasta. Joo. Mä olin ainoa silleen, minä haluaisin tämän. Minä haluaisin tämän. Mm-hmm. Sitten minä ostin sen. Niin, joo. Mut hei, 24. Niin, arvatteko te kumpi on kummalle? Ole hyvä. Ole hyvä. Kiitos. Kiitos. Tää on ihana tää laatikko. Katsokaa sitä. I love it. I love it. Se on Sösteröni Kreenstä tää laatikko. Aino avaa ensin. Täällä näkyy vain silkkipaperia. Täällä on niinku kortti. Onpas soma. Mä vähän pelkään, että onko mä ostanut semmosen kortin, tai antanut semmosen kortin sulle aikaisemmin. Musta tuntuu, että ehkä joo, mut ei se haittaa. Koska mä tykkään korteista. Mä liimailen niitä usein mun muistikirjoihin ja välillä pidän vaan esillä jossakin hyllyllä. Ja... Mulla on myös semmonen kansio, mihin mä kerään kortteja. Kun siinä oli toi neule. Mut siis mä ostin ton siis tyylin perjantaina Rosepudista. Ja mä tajusin vasta kotona, että mä oon ehkä antanut tommosen kortin sulle aikaisemmin. Ai. No, mut ei se haittaa. Ei se haittaa. Suklaata. Oho. Vieläkin. Pallero. Tästä mä oon haaveillut tosi pitkään. Kerran me oltiin Annin kanssa, ajatuksia Anni, niin tuolla Ilossa, Turussa. Ja siellä oli yksi tällainen. Mun mielestä oli just tää sama lankakerä, sama väri. Ja sitten me vähän oltiin molemmat sillä lailla, että... Vai miksi mä muistan, että se oli vaalean sinisempi? Oliko se tää ihan sama? Voi olla, että se oli tämä ihan sama. Niin molemmat kierrettiin sitä sillä lailla, että kumpi ehtii. Ja sitten kumpikin otti sen välissä käteensä ja laittoi pois. Mutta sitten Anni osti sen, niin sitten mä oon katsellut tätä tosi pitkään. Että Nurjassa on tää myynnissä, mutta missään muualla mä en ole nähnyt tätä väriä, että se on ollut kaikkialta loppu. Niin. niin. Olen tästä puhunut Katarinallekin. Pikkuisen alemmas. Vai näytätkö mä sitä? näytän sitä Okei. Tämä on siis toi Soppervolle Sauperpal. Joo. Ja se ei nyt oikein sopinut tähän systeemiin, kun tässä oli käsin värittyä lankoja pääasiassa suomalaisia. Mutta se oli bonus. Ja sitten tämän luukun minit nippu. Spring Punch. Joo. Setti kettujanssin. Tämmöiset herkkuvärit. Mä mietin ihan samaa, että mä en malttaisi niinku Rikkoa. Niin. Koska on niin hienot. Mut hei, kerro vielä tosta pallosta, koska siis mä tilasin ton pallon. Mä hain ton tässä hetki sitten. Toissapäivänä. Niin. Mä arvasin. Mitä sä arvasit? Et sä hait sen toissapäivänä, koska sä puhuit, että sulla on vielä vähän kesken toi 24-luukku. Mä ostin Nurjasta tän. Mä olisin halunnut ostaa lisääkin noita minivyyhtejä, mutta siellä ei oikein ollut enää jäljellä niin kuin sun värisiä. Niin ostin tän. Ja sit mä mietin tätä tosi paljon ja sit mä kysyin Annilta, että mikä, kun siinä oli 2 vaihtoehtoa, että kumpi se on, mitä Aino halusi. Ja sit mä kysyin Annilta tän, että se on toi.
Mutta kerro vielä sitten, miten tämä tarina jatkuu sitten niinku sen jälkeen, kun mä olin tilannut tämän siis jo aikaisemmin. Ja tämä oli nyt niinku viimeiset hetket hakea, että tämä niinku siellä postissakin on jo hetken aikaa ollut, että tässä on niinku, että mä oon tilannut toi jo aikaisemmin. Ja mä en muista, että oliko se ehkä sitten keskiviikko tai jopa torstai, kun mä selasin Vintediä. Me ollaan myyty siellä paljon nyt viime aikoina. Niin sitten mä oon samalla myös selannut sitä, että mitä siellä on. Niin sitten tuli vastaan tämä väri. Ja jollakin oli myynnissä. Olikohan sillä 3? Ei, oli enemmänkin. Jopa 4 vai 5. Niin eri niin kohdetta, joissa se myi just tätä väriä, tätä lankakerää. Niin mä ostin sieltä 2 niistä. Ja sitten Katarinalle mustavalkoisen, samanlaisen. Mm-hmm. Niin sitten mulle tulee nyt vielä 2 vai? 2 lisää tätä samaa. Joo. Mä mietin, että voi vitsi, että niinku, mikä tuuri. Niin. Mutta sitten mä en voinut sanoa mitään, koska yleensä mä oon semmoinen, että mä yllytän. Että jos aina on ollut silleen, että ihana lanka. Niin sit mä oon vaan silleen, tilaa. Osta se. Mut jos mä olisin ollut silleen, et sä semmoista tarvii. Niin sit mä olisin ollut, niin. Et mikä nyt vaivaa. Niin en mä sit voinut olla silleen. Ja sit mä en halunnut paljastaa sitä. Mutta oliko tämä nyt pettymys? Että sulta... Ei ollut pettymys. Mä tykkään tästä väristä. Ja mä just mietin tässä eilen ehkä, että miksi mä en ostanut sitä enempää. No siis mä vähän mietin, että mä haluaisin tehdä paidan, missä olisi kirjoinelta tässä karkkeessa. Ja se tulisi kokonaan niin kuin tällä. Ja sitten yksivärinen pohjaväri. Mä en muista, se on joku Orbits tai joku sen niminen malli. Onkohan se semmoinen? En muista, missä on tehty niin tämmöisellä vaihtelevalla värisellä se kirjoneule. Ja siinä on semmoisia vähän niin kuin tähtiä tai semmoisia. Niin haluaisin tehdä semmoisen, ja sitten mä haluaisin ehkä tehdä pipon myös tästä. Okei, no niin hyvä, että sulla on niinku... Nyt mulla on valinnanvaraa. Niin. Että sulla on niinku vaihtoehtoja silleen, että ei nyt ollut silleen, tämä oli aivan turhaa. Mm-hmm. Mutta hauskaa. Kiitos. Ole hyvä. Joo. Mutta mulla oli kriisi siitä, että mulla ei ole 24 ei ole tarpeeksi. Niin, Katarina on kriiseillyt koko tämän ajan. Niin. Jos hänelle ei ole tarpeeksi mulle. Niin. Lauantainakin mä olin vielä silleen, pitäisikö käydä vähän tuolla Sunday Knitting Clubilla ostaisi vähän Ainulle vielä 24. Mutta eihän ollut pettymys sinulle tämä. Ei ollut pettymys. Okei, no niin hyvä. Ja sitten mä yritin saada, mun ajatuksena oli laittaa niinku nää samaan. Ne ei mahtunut sinne kannupakettiin. Mä katsoin, että onpa se valtava se lankakerä. Mut hei, mä aloin avata tätä jo. Hyvä. Siis mä oon joskus ostanut tämän paketin, tämän laatikon itse. Niin. Söstreinestä. Ja antanut sen Ainolle, että anna joskus mulle lahjat tässä. Siitä on varmastikin yli vuosi, kun sä oot ostanut sen. Niin onkin. Varmaan vie kauemminkin. Voi olla. Musta se on hieno. Mutta... Oh my god. Siellä on joku kortti. Siellä on kortti. Siellä on rusetti. Tää oli Putingista, mistä mä ihailin tätä. Musta oli niin hieno. Mustavalkoinen rusetti. Mulla on vähän rusetti-innostus. Ja mustavalko-innostus. Ja mustavalko-innostus, mutta se on aina. Ihanaa. Viimeinen luukku. Ihanaa joulua. Kiitos. Ai. Näkyy aika meidän näköiset nää. Kyllä. Kyllä. Täälläkin on silkkipaperia. Tarra.
Oh my god. Ja sit täällä on karkkia. Karkkia. Mut hei, mun on pakko vähän avata tätä. Mm-hmm. Hyvä, täällä on tällainen warning. Se oli mun mielestä, se oli liimattu siihen niin kun mä tilasin nää postilla, niin siihen postipaketin päälle. Mut mä liimasin sen siitä, mä siirrin sen siihen. Hyvä. Opening this package will cause extreme happiness. Oh my god. Oh, mitkä sävyt. Ihan superkivat. Oh my god. Ihan superihanat sävyt. Oi, hups. Ihanat. Oi. Mitä mieltä sä oot tämmöisestä ruskeasta? Se on hyvä yhdistää näin. Onko? Joo. Se menee siellä joukossa. Siellä joukossa. Joo. Anteeksi, kun sählääminen. Mut siis ihania. Kiitos. Tämä oli ilo. Mikä onni. Saako vuulia? Ihanaa. Oi vitsi. Ihan superkivat. Mä sanoin, että mä ostin kaikki sun väriset saakapuulilta tyhjäksi. Niin ostitkin. Se on ihan totta. Kiitos. Mä oon tosi iloinen tästä. Hyvä. Oletko sinä tyytyväinen omaan lankalenteriisi? Kyllä, todella tyytyväinen. Hyvä. Niin mäkin. Tää oli suuri ilo. Oi. Ihanaa. Kiitos. Nyt pitäisi pistää vaan johonkin sille kauniisti johonkin esille. Siis meidän pitäisi tehdä semmonen baari. Semmonen kuin tuolla Aaralla oli siellä neulefestareilla. Niillä oli semmonen baaritiski tavallaan silleen Se oli esillä. laiteltu minipyhtejä. Niin meille kanssa sellainen. Meillä olisi tuon yksi seinä, mihin voisi tehdä sitten semmoinen, mihin voisi ripustaa. Oho. Yksi vapaa seinä. Tai silleen katosta, tiedätkö, silleen pyykkipojille. Mm-hmm. Sitten meiltä tulisi vieraan, että ne olisi silleen, että oottehan kajahtuneita. Niin. Mut hei, meillä oli kysymyksiä vielä. Mm-hmm. Tähän käsitupettajien joulukalenteriin liittyy myös sellainen homma, että kaikille on jouluaiheisia kysymyksiä. Ja kysymykset kuuluvat: mikä on tärkein jouluperinne? Mitäs Aino sanoo? Syöminen ja oleminen, rauhoittuminen, rauhallisuus. Mm-hmm. En mä oikein osaa sanoa. Joo. Musta tuntuu, että me ei olla hirveästi niin kuin viime vuosina sillä tavalla vietetty joulua erityisesti. Niin kuin mitenkään. Niin. Mä ihan tykkään sit tunnelmasta ja syömisestä, jouluruuista. Joo. Mm-hmm. Kyllä. Mitäs sä sanot? Glögg ja enkelikarkit. Saatko sanoa tällaista? Saa. En mä tiedä. Ehkä pitkään oli niin kun ton joulurauhan katsominen on ollut semmoinen jouluperinne, mut sekään ei nyt ole, kun ei asu enää kotona, siis lapsuuden kodissa, että on muuttanut omilleen ja ollut jo pitkään asunut omillaan, niin ehkä ei ole niin se joulurauhankaan katsominen niin semmonen juttu ollut, että jotenkin varmaan se niinku, että saa rauhoittua ja olla. Semmonen. Mm-hmm. Onko sinulla joku jouluperinne tai jokin neule, jonka otat käyttöön aina joulukuusta? Mulle ei kyllä oo. Mä en oikein niinku oo semmonen... että mulla ei oo jouluneuleita eikä mitään erityisiä jouluvaatteita tai muutenkaan mihinkään tämmöiseen teemaan liittyviä, koska mä yritän pitää mun vaatekaapin
sellaisena monikäyttöisenä ja että mä voin käyttää niitä samoja vaatteita ympäri vuoden. Et just, että tätä mekkoa mä oon käyttänyt kesällä, mutta ilman neuletakkia ja silleen. Niin. Kyllä. Niin. Mutta mä kyllä nyt vähän... Kerro vaan. En mä oikein tiedä. On alkanut kiinnostaa semmoinen joku joulunen neule. Joo. Mä en oikein tiedä edes millainen se olisi. Mutta semmoinen, minkä voisi laittaa aina sitten, no vaikka kaikkiin joulujuhliin, pikkujouluihin ja sellaisiin, niin... Ei siis kierroneule, jossa olisi semmosia niinku värikkäitä poroja. No ei. No, kulkusia ommeltuna kiinni. Ei. Jotain yksinkertaista. Tästä voisi ajatella, että olisi joku jouluneula, mutta kyllä mä ajattelen, että tämä olisi ihan niinku ainaisneule. Tai et... Mutta se sopii kyllä myös erityisesti jouluun mun mielestä. Ja sit voi tulla semmoinen joulutunnelma, mutta niin kuin yhtä hyvin vaikka kevääseen tai kesällä ei ehkä. Kesältä on ehkä vähän liian kuuma, mutta niin. mut mä haluaisin, että tämä olisi niinku ympäri vuoden tämä paita. Mutta ehkä tämä on vähän tälleen, nyt kun me tässä joulujaksossa tätä neulon, niin tästä ehkä saattaa tulla vähän joulu-vibes. Mutta tämä on tämmöinen ehkä joulunpunainenkin, mutta kyllä mä niinku ajattelen, että tätä voisi pitää sit just joskus jouluna, että voisi niinku mennä semmosena, että nythän on tarkoittanut tämän joulunpunaisen paidan joulunviettoa varten, mutta kaikkinensa milloin vain käytettäväksi kyllä. Ja sitten kolmas kysymys on, mikä projekti yllätti sinut tänä vuonna joko hyvällä tai haasteellisuudellaan? Nyt mä aloin miettiä kaikkia, että mitä mä oon edes tehnyt tänä vuonna. Mä aion ensi vuonna pitää kirjaa, kuten Katarina. Neulepäiväkirjaa. Siitä, että mitä mä oon tehnyt. Ja ottaa kuvia ja sitten tulostaa niitä sinne myös. Ihanaa. Niin sit pystyisi paremmin selaamaan sitä, että mitä kaikkea. Koska nyt mä en kyllä muista. Kyllä. Mennäänkö tehdä kokonaan oman neulepäiväkirjan vai mennäänkö tehdä se johonkin sun muuhun muistikirjaan? Mä aion tehdä oman semmoisen yleisen käsityöpäiväkirjan. Mä aloitin sitä jo vähän ja mä aloitin ompelujutuilla. Mä haluaisin ommella yöpaitoja, koska niille on kovasti tarve. Joo. Ja mä en oikein löytänyt semmosia kivoja kaupasta. Joo. Niin mä aloitin tekemällä yöpaitojen suunnittelusivun. Ihanaa. Hei, Aino, mä halusin tehdä sun kanssa videon käsityöneulepäiväkirjoista tai muistikirjoista. Joo. Ja mä tykkäsin, mä en varautunut tähän kysymykseen silleen, että mä olisin nyt miettinyt tätä kauheasti etukäteen, mutta mä tykkäsin tehdä sen Sari Nordlundin Rainy Day Tea-paidan ja se oli aika jännä se pääntien rakenne, että mä en ollut tehnyt aikaisemmin sillä tavalla, vaikka se oli aika basic raglan, mutta se tehtiin vähän eri tavalla, että se tehtiin niin aluksi tasona ja sillai, niin se oli erilainen, mutta mä tykkäsin siitä linestä, josta mä tein sen, ja siitä päristä, niin se oli semmoinen kiva juttu. Ja sen mä sain aika niin kuin nopeasti valmiiksi. Joo. Ja eilisen luukun Hopeavillan Heidi kysyi meiltä kysymyksen, joka on, että oletteko antaneet toisillenne itse tehtyjä lahjoja joululahjana? Ollaanko me? En muista. Ei me taideta. Ei me ehkä olla. Mutta tämä kalenteri nyt oli silleen tavallaan itse koottu, vaikka se ei olekaan niinku itse tehty. Sillai, että niinku olisi niinku vaikka, että antaisi paidan tai jonkun semmoisen. Me ei olla kauheasti annettu toisillemme joululahjoja. Ei ollakaan. Musta se on ollut ihan Se hyvä. on ollut vähän niinku semmoinen päätös. Yhteinen päätös. Niin.
niin ei tule kummallekaan stressiä siitä, että pitäisi hankkia jotain, koska me ei oikeasti kumpikaan tarvita mitään erityistä. Ja synttärilahjoja, niitä musta on kiva, niinku, että enemmän sitten niinku miettiä sitä. Mm-hmm. Joo. Ja tää joulukalenteri oli musta tosi ihana. Kyllä. Joo. Ja puhutaanko me jotain vielä tulevasta? Sä haluat tehdä neule-käsityö muistikirjaa. Haluatko jotain neuloa, jotain tiettyä, ommella tai jotain tiettyä? On paljon ajatuksia ja haluja, mutta mä en nyt ehkä sano mitään ääneen, koska se on enemmän sellaista niin kuin, mä menen sen mukaan, mikä musta tuntuu hyvältä. Niin, ja mikä mua just silloin inspiroi ja kiinnostaa. Niin sit mä en sellainen edes kauhean tietoisesti ajattelen niitä mun omia halujani. Joo. Tai siis sillä tavalla, että en ole kirjoittanut mitään vaikka ylös, tai sillai, mutta että ne ajatukset jossain työstyy. Joo, kyllä. Kyllä. Mä varmaan haluaisin noita mun keskeneräisiä työstää valmiimmaksi, että musta oli tosi hyvä toi 6 listaus, että haasteena tehdä niitä valmiiksi, niin ajattelin, että voisin just merkata jotain tiettyjä projekteja, joihin keskityn, ja että ne olisi nimenomaan listattuna, niin sitten se olisi niinku helpommin lähestyttävä. Ja haaveilen siitä, että kun tänä vuonna oli ihan super ihanaa käydä erilaisissa neule-käsityötapahtumissa, että pääsisin myös ensi vuonna käymään jossakin ja saisin neuloa ystävien ja perheen kanssa ja saisin niin kuin viettää aikaa tämän harrastuksen parissa ja mun niin kuin läheisten ja rakkaiden parissa. Sillain, se on niin kuin mun haave ensi vuodelle. Et ei ehkä ole niin kuin semmoista muuta selkeämpää. Ja haluaisin varmaan tehdä videoita. Et musta olisi kiva tehdä edelleen videoita ja kehittyä kuvaamisessa ja niin kuin yhdistää tämmöisiä omia intohimoja niin kuvaamiseen ja neulomiseen ja vaikka muistikirjailuun, niin semmoisia. Kyllä. Seuraavaksi huomenna tulee Villastereon kanavalle video ja sitten se päättääkin tämän Kässätubettajien joulukalenterin. Kiitos kun olit mukana seuraamassa ja minähän ihmeessä katsomaan sitten huomenna vielä 26. luukku heidän kanavaltaan ja linkkaan tuohon alas sen soittolistan, jossa on kaikki nämä Kässätubettajien videot tähän joulukalenteriin. Me toivotetaan ihanaa joulua ja ihanaa uutta vuotta, ihanaa neulomisfiilistelyä ja ihanaa tulevaa neulevuotta, käsityövuotta, ihanaa uutta vuotta. Kyllä. Ja hei, laita ihmeessä meidän seurantaan ja nähdään tulevilla videoilla. Ja hyvää joulua ja hyvää uutta vuotta. Hyvää joulua ja hyvää uutta vuotta. Niin, kyllä. Munkin puolesta. Kyllä. Kiitos kuluneesta vuodesta. Kyllä. Joo. Moikka!